Kello alkaa olla jo 2 ja pikkusen yli, niin aloitellaan tästä pikkuhiljaa. Me odotellaan vielä elinvoimavaliokunnan porukkaa, kun se Berneri Tierano hän sotki nämä meidän suunnitelmat ja sieltä valmistaa sitä porukkaa. Mutta aloitellaan sillä tavalla, että kun Ulla-Maija laittaa tuossa tämän ohjelman, tai seuraava dian kun laitettiin, me näytin tätä, mitä me tänä päivänä tehdään. Laita sen seuraavaan vai siitä tulemaan. Niin. Joo, minä olen Tauriaisen Tiina ja olen projektipäällikkönä tuossa Laavu-hankkeella toiminut tässä ihan siitä alusta alkaen. Ja me tässä on työjakoa tehty, Aili on vissiin sitten tässä kellokallena. mä olen sitten Jussila Aili ja olen projektikoordinaattorina tässä Laavu-hankkeessa. Ja tämän päivän ohjelmasta sen verran, että tänään nyt pidetään tässä semmoinen tiivis seminaari. 2 tuntia ja sen jälkeen mennään sitten tuonne kahville. Siellä on pirti laitettu hienoon kuntoon ja herkut pöydässä, niin mennään sinne kahvittelemaan. Ja älkää missään tapauksessa lähtekö minnekään ennen kuin olette siellä kahvilla ja kuulette sitten sen meidän yllätysohjelma. Sitä me ei ole avattu, se on Tiinan juttuja, mutta mä haluan, että te muistatte kaikki, että menette sinne kahville ja nautitte myös sitä yllätysohjelmasta. Ja tosiaan niin meillä on tässä aika lämmintä, vaikka on kuinka yritetty pitää ikkunoita auki ja muita, niin täällä on sitten vesikannuja siellä ja täällä ja sitten vessat on, jos meitä on varmista jo käydä tyhjennyksilläkin niin tuossa oven takana. Ja pirttiin päästään sitten kahville, voitte mennä tästä ulun kautta tai tuosta sisään kautta. Ja sitten kun oikein tulee vielä suolukahalu, niin tuolla on meillä makkaraa grillin paistumassa koko ajan tuolla laululla, niin saa pitkällä makkaran syönnissä ja sitten Eikka Bussi, ehkä ennen makkaran syöntiä, niin voi käydä mittauttamassa sitten ne omat tai sen jälkeen ihan miten vaan. Mutta siellä on Eikka Bussi sitä varten, että voi jälkeen sitä kehokoostumusta käydä mittauttamassa jokaisen tai muuten vaan korisemassa siellä Eikka Bussin kanssa. Ja tosiaan tänä päivänä tässä seminaarissa käydään noin, että me odotellaan tätä elinvoimavaliokuntaa ja kun hän ero tulee, niin hän voi sanoa muutaman sanalla sitten. Ja sitten Tiina ja minä yhdessä esitellään muutamia näitä meidän toimintamalleja. Ja sitten suurin pääpaino on nyt näillä yhdistystoimijoilla, jos olet olleet tosi vahvasti yhdessä meidän kanssa tekemässä tätä työllistämisen saralla tätä työtä. Anni Inkeri ja Tiina ja Tuomo ja Onerla ja Korpiseltakin, kuka se sanookaan, niin kerrotta sitten sitä teidän omaa toimintaanne. Me ollaan niin helpolla Tiinan kanssa jotain päästä, että te teette myös tämän seminaarin meidän puolesta. Niin, meillä on tarkoitus tämä kapula nyt jakkaa tässä tilaisuudessa ja onhan me jo sitä luovuteltukin pikkuhiljaa. Ja sitten Laavu-hankkeen asiakkaiden kokemuksia kuullaan ja sitten vielä, että miten tästä eteenpäin Irinalla ja Tomilla on puheenvuoro tuolla lopussa. Ja sitten poristaan vielä yhdessä ja aina kun teillä on jotakin kysyttävää, niin voitte kysyäkin. Ja meillä on tosiaan etäyhteydellä muutamia siellä, 4 henkiä. Ja Ulla-Maija on sitä varten, että hän pitää yhteyttä sinne näille henkilöille, jotka ovat siellä etänä meidän kanssa tätä seminaaria kuuntelemassa. Niin Ulla-Maija on meidän sihteerinä tässä. Mutta odotellaanko vielä elinvoimavaliokuntaa vai aloitellaanko sanotko? Eero kertoi tuolla ministeriä, kun oltiin tapaamassa, niin että matkailuyhdistyksen juttu vietin hetkeksi, että ei kaiken aakuita tule. Joo. No niin. Pitäisikö aloittaa? Aloitellaan vai ja odotellaan sitten kohdalla. Ja mulla tosiaan on semmoinen tehtävä, että mä oon vähän kello kallenaa, että jos innostuttaa porisemaan, toki meidän pitää poristakin, mutta että pysytään siinä suurin piirtein aikataulussa. Mutta ja sitten minä laitan myös tämmöisen osallistujalistan. Meille piti olla tälle 52 ilmoittautunutta, että jotenkin me Ulla-Maijan kanssa laitettiin tänne 60 veikkiä, niin kyllä me vielä odotellaan tänne päin. Mutta ovet on auki, tänne voi tulla sitten tälle päin. Niin laitatko sen seuraavan, niin katsotaan vielä, että mitä tässä illan päälle on. Eli tosiaan sen jälkeen, kun tämä seminaari loppuu, niin me mennään yhdessä tuonne kahville. Ja sitten voitte sen jälkeen, kun te otatte sen yllätysohjelman, nähdään niin sen jälkeen saattaa mennä ihan rauhassa makkaranpaistoon ja sinne sitten kyläkisälihankkeen Eikkapussiin mittauttamaan niitä arvoja. Ja sitten pingoilua, me ollaan Laavu-hankkeessa tykätty viettää pingoa, asiakkaat on tykänneet
pingosta. Ja on meillä ollut muutama eläkeläinen aina välillä, kun unelmapingoa täällä tietty, niin pelataan ainakin viimeisen kerran vielä pingoja. Meillä on niin superhyvä tämä meidän Korpiselta lainassa ollut pingopeli, että tällä me vielä pelaillaan viimeisen kerran tänä päivänä. Sitten voidaan antaa Korpiselle takaisin lahjoitus, taittaa tämä laina. Ja sitten jatketaan vielä kyläporinoilla, eli sinne toivotaan sitten vielä lisääkin porukkaa tulevaksi. Niin laavulla paistetaan makkaraa ja juodaan kahvia ja sitten pelaillaan erilaisia mukavia pelejä. Eli tämmöistä vapaa muotoista ja semmoista mukavaa puuhastelua sitten koko päivän sitten ollut. Mutta Tiina voi sitten aloittaa. Mä käyn Joo, eli laavuhankkeellahan siellä oli kaksi isoa semmoista kokonaisuutta, mitä on rakennettu, on se ryhmätyöllistäminen ja sitten tuo osallistuva budjetointi, niin aloitankin tuosta osallistuvasta budjetoinnista. Eli 2013 se on elinvoimavaliokunnan toimintasääntöihin kirjattu. Ja sitten laatuhanke aloitti tuossa 2015 ja sitä lähdettiin käynnistelemään sitten siihen, että siellä osallistuvan budjetoinnin malleja kokeillaan ja se, että työllistämisen osalta sittenhän sitä käynnisteltiin ja että miten sitten siinä on vielä oli kirjattu, että kolmas sektori eli yhdistykset on siinä toimijoina ja sitä kumppanusta ja yhteistyöstä lähdettiin silloin 2015 rakentamaan ja kaupungilla oli jo silloin työllistämisen kaupunkilisä, että se on ollut ja on edelleenkin ja on varmaan merkittävä osa myös sitten siinä rinnalla kulkenut ja sehän ei tarkoita yhdistyksiä sille sinä työllistämiseen lisää, koska se on niille työntekijöiden palkkauksiin. Eli saadaan järkevän pituisia niitä työaikoja. Ja sitten se, että huomattiin siinä kohtaa, että kun yhdistykset lähti työllistämään, että mistä sitten tämmöinen, kun 5 tai useampikin henkilö työllistetään kerralla, että huomattiin siinä, kun budjettia laskettiin ja suunniteltiin sitä toimintaa, että mistä saa se ensimmäisen kuukauden palkat, niin kehiteltiin sitten tuonne kaupungin järjestelmän kautta sitten tämmöinen puskurilaina työllistämiseen, mikä annetaan yhdistykselle siinä aloittaa sitä toimintaa, niin nolla korolla lainaa, minkä yhdistys sitten palauttaa kaupungille, kun se toiminta on määrätyssä pisteessä. Ja sitähän sitten, kun me lähdettiin hankkeella, niin me aloitettiin maaseutuseminaareja, niin siellä oli kaksi eri seminaaria, oli silloin syksyllä 2015 ja sitten keväällä oli 2016, ja missä tavallaan kuntalaisia ja yhdistystoimijoita ja meidän, myös meidän asiakkaita on sitten vähän niin kuin mietit, että millä ei, tavalla sitä tehtiin. Pyhäsjärvelle täällä etäyhteyden päässä oli ja teille ei kuulu mitään, siellä vissi mikrofoni kiinni. Se ei varmaan siitä ole. Ei se ole siitäkin, kun mikrofoni on unohtunut vaan jollakin. Niin. Joko kuuluu? Kuuluuko nyt? Pirjo, kuuluuko? Ilmeisesti ei vielä. Kuuluu. Kuuluu, joo. No niin. Ja sitten kaikissa näissä seminaareissa meillä on elinvoimavaliokunta pitänyt kokousta, että tavallaan sitten se, että meidän valiokunta on myös sen ottanut tavallaan toimintamalliksi ja tuopi sinne sitten myös niitä asioita. Ja tuossa on, käyn vaan pääpiirteittäin sitten, että siinä on vähän niin tuosta historiasta, miten sitä rakennettiin, että sitten tuossa siellä oli erilaisia työpajoja, että millä tavalla sitten tehtiin, että ei lähdetty itse keksimään niitä asioita, mutta yhdessä on tehty niin kuin koko ajan ja haettu niitä malleja ja mahdollisuuksia. Ja siellä 2016 syksyllä oli meillä sitten kaksi erilaista työpajaa, missä haettiin myös mahdollisuuksia eri näköisiä näihin, että millä tavalla sitä työstetään. Ja siellä on sitten 2016 syksyllä niin työllistämisen osalta on 200 000 euroa meillä siinä tavallaan osallistuvan budjetoinnin kautta siihen työllistämiseen. Eli se, että mikä se on sieltä meidän kuntaosuusmaksusta ihan puhasta säästöä, niin mikä on ollut tavallaan siihen toiminnan käynnistämiseen. Että aluksi me tehtiin hankkeen rahoilla, mutta sitten me on se pikkuhiljaa saatu sitten, että se on kaupungin toimintaa, niin kuin hankkeilla onkin, että
se on se, tavallaan sillä kehitetään sitä toimintaa ja sitten se pitäisi vähän integroitua sitten sinne normaaliin toimintaan. Ja tuota, Pudasjärven kaupungin toimintamallia on kehitetty ja sitten se on ollut budjetissa 2017, oli jo kaupungin budjetissa. Ja meidän USA-kuntastrategiassa osallistuvan budjetointiinhan on, sinne on, että 5% olisi kaupungin budjetista osallistuvan budjetoinnin tuota, osuus tuossa 2017-2027 kuntastrategiassa. Ja keväällähän me nyt sitten oli, meillä oli kilpailutukset ja työllistämisen osallistuvan budjetoinnin sopimukset ja yhdistystoimijoiden kanssa rakennettiin sitten niitä malleja. Ja ne on niin ollut toiminnassa kaupungin budjetista 2017 ja nyt 2018 on jo niin tavallaan toinen vuosi jo, että millä on saatu sitä eteenpäin. Tuossa meillä oli syksyllä, oli meillä eri sitten hallintokuntia, niin oli tämmöinen budjetointikäytäntöön seminaari, missä me kutsuttiin, meillä on eri toimialoilta, oli tekniseltä ja sitten oli hallinnosta ja opetus- ja sivistyspuolelta ja kehittämistoimesta, niin haettiin jokainen omassa työpajassaan sitten, mietittiin, että millä tavalla niitä viedään sitä osallistuvaa budjetointia. Ja sittenhän siellä heti aika äkkiä alkoi niitä ideoita ja tulikin ihan se, että liikuntatoimessa meillä oli 10 000 euroa esimerkiksi noihin kirjaston liikuntavälineisiin, niin kuntalaiset saivat itse toivoa ja tuoda niitä ideoita esiin, että mitä ne haluaisi siihen. Ja nuorisotoimessa siellä on nyt meneillään tuo skeittiparkin, että missä nuoret pääsee itse päättämään, että mitä ne niin kuin haluaa sinne skeittiparkkiin. Ja teknisellä toimella on tuossa semmoinen leikkipuisto systeemi kanssa, mihin kuntalaiset ja ne käyttäjät pääsevät sitten vaikuttamaan niissä valinnoissa. Ja sitten tuossa onkin, niin voitaisiin katsoa, mistä löytyy, niin meiltä, että mehän kaikki varmaan tietääkin, käytiin tuossa ryhmätyöllistämisestä, niin tuossa oli vielä yksi kisa tuossa tuli, ja mä sitä äidille sanoin, kun se tuli sähköpostiin, mä sanoin, että otetaan vielä tuo tässä lopputilinä sitten Pudasjärvelle vähän vitsinä. Äidille sanoi, että mitenhän se tähän meidän kuvioon vielä sopii, kun työaika on niin mutta hyvin sopii, ja käytiin hakemassa tavallaan sillä toimintamallilla, niin eli sitten se, että sehän on ihan tuolla Innokylässä www.innokylä.fi, joka ihmeessä katsoo, ja myös meidän nuo rahoittajat ja rakennerahastot ja kaikki on ollut nyt kiinnostuneita, että sitä on nyt levitetty myös sinne sitten, että on saanut siitä kyllä hyvää palautettakin siitä, ja tietenkin se, että kun se on kehitetty, että nähdään, että sillä on mahdollisuuksia muuallakin, että se oikeasti se, mitä on tehty, niin on ihan maalaisjärjellä ajateltuja asioita, mitä pitäisi tehdä jokaisessa kunnassa ja kaupungeissa ja kaupungin niissä lähialueilla ja näin poispäin. Meillä on tuolla seinällä nyt tuosta ryhmätyöllistämisen mallista, niin siellä on se kunniakirja ja sitten siellä on myös se puhe, joka siellä luovutustilaisuudessa esitettiin. Me ei sitä ruveta teille lukemaan, mutta te voitte sen lukia sieltä. Ja sitten me toivotaan, että nämä kyläyhdistykset kertovat, miten se ryhmätyöllistäminen heillä omassansa käy. Ja me ei Kiinan kanssa nyt sitä sen enempää avata, mutta se löytyy tosiaan tuolta Innokylästä. Mutta mitä me halutaan näyttää, niin ehdottomasti me halutaan näyttää edelleen tämä meidän video, joka on tehty tästä ryhmätyöllistämisen mallista. Ja se niin kuin kaikista parhaiten kuvaa sitä, mitä se on, se ryhmätyöllistäminen. Se me katsotaan tänä päivänä tässä ja nyt. Pudasjärven sivukylillä työllistyminen on haastavaa. Esimerkiksi 300 asukkaan Jongulla etäisyydet ovat pitkiä, palveluita on niukasti ja julkiset kulkuyhteydet puuttuvat. Pitkäaikaistyöttömyyden nujertamiseksi Pudasjärven kaupunki on kehittänyt yhdessä kyläyhdistysten kanssa ryhmätyöllistämisen mallia. Malli tuottaa työtä ja toimeentuloa sekä paikallista hyvää, kuten asukkaille palveluja ja yhteisiä tiloja.
ei ihmisillä tarvitse olla aina päihteiden tai alkoholismin kanssa mitään tekemistä, niin kuin ei mullakaan ollut koskaan. Mutta että ihminen voi tavalla tai toisella jämähtää paikallensa. Ja sitten kun on tarpeeksi kauan pitkäaikainen työtön, niin tehdään tavallaan vahinkoa jo sille ihmisille, että ei sitten osatakaan lähteä eikä osatakaan pyrkiä niin paljon eteenpäin. Ja se on hirveän iso asia, että on semmoinen matalan kynnyksen oleva työpaikka. Jongulla kyläyhdistys työllistää kyläläisiä erilaisiin tehtäviin ja etsii työtä, josta koko kylä hyötyy. Meillä on tämmöisiä kylätyöntekijöitä, niin meidän kylän ja naapurikylien ihmiset voivat tilata meiltä palvelua. Että ihmiset voivat asua pitempään täällä syrjikylällä, vanhuksetkin, paikat pysyvät kunnossa ja maisemat on kunnostettu ja ihmisillä on halkoja ja mitä milloinkin ihmiset haluaa. Kaikkia maalaushommia, raivauksia, halontekoa ja ihan lajista laittaa. Laavujen huoltoa, kunnostusta. Mutta että hommat tehdään hyvin, niin tieto kulkee, niin voi kilissä. Tahtaa olla ruuhkaksi asti töitä, ettei keritä. Pitää jo karsia. Näin on. Ryhmätyöllistetyt tarjoavat toisilleen vertaistukea, pääsevät osaksi sosiaalista verkostoa ja kokevat olevansa tärkeitä yhteisön jäseniä. Työkohteissaan työntekijät tuovat kaivattua seuraa yksinäisten arkeen. Helppo tapaa ihmisillä niin saa töihin ihmisiä. Jos niin kuin yksinään lähtisi palkkaamaan jonkun, niin siinä on semmoista byrokratiaa, kaikki niin vakuutushommat ja kaikki, jos tässä kyläyhdistyshommassa, niin se yhdistyshommaa nämä vakuutuspuolet ja tämmöiset. Mutta ryhmässä tehdään hommat. Ja se homma toimii ja minun mielestäni erittäin hyvin. Keitetään kahvit ja istutaan tässä keittiönpöydän ääressä ja jos jollakin on vaikka huono päivä, me yhdessä käydään läpi sitä ja semmoinen oma yhteisö ollaan täällä. Ryhmätyöllistäminen on uusi keino työllistää sivukylien asukkaita. Mallissa ratkaisut löydetään paikallisesti, kyläläisten voimavarat saadaan tehokkaasti kylän käyttöön ja pitkään työttömänä olleet pääsevät näyttämään osaamisensa. Joka tapauksessa jokaisellahan meistä täytyy ottaa vastuu omasta itsestämme. Kannamme omat reput ja kuljemme omat polkumme, mutta me voimme mahdollistaa toisen ihmisen polun kehittymisen. Jotta se osaavat taidot lähtee tavallaan niin kuin liikkeelle, niin jos se lähtee siitä, että mä voin silittää sua tai puristaa kädestä, että no yhdessä olemme vahvoja ja teemme tämän yhdessä, niin se on minusta ihan huippujuttu. Mutta seuraavaksi oli tarkoitus, että kyläyhdistyksestä alat kertoa sitten sitä omasta toiminnasta tai yhdistyksestä, ei pelkästään kyläyhdistykset, vaan te toimivat yhdistykset, jotka olette tehneet meidän hankkeen kanssa yhteistyötä ja miten te olette sitä työllistämistä vieneet eteenpäin. Mutta teillä on nyt sitten se puheenvuoro, niin me ollaan hiljaa. Kataan ööpeli ohjelmaa. Jakaa se, että Urmis laittaa sieltä sen teidän esiin. Mutta sen verran, että tästä tämä tekniikka tosiaan pitää selvitellä, niin sitten me ollaan tehty meidän hankkeen asiakkaille kysely, eli sekä näille työnhakija-asiakkaille että myös näille järjestöasiakkaille. Niin kaikesta, mistä on saatu vastauksia, niin tuolla sitten tuolla, kun meitä pahaville, niin tuossa käytävällä niin on seinällä sitten ne tulokset. Ja siellä on myös kuntapäättäjille, että kannattaa lukea, tosin kyllä lähetetään vielä sähköpostinakin, niin siellä on myös vinkkejä ja ideoita, että miten pitäisi työllistämistä hoitaa ja miten hyvinvointia hoitaa Pudasjärvelle. Sieltä on tullut ihan hyviä ideoita ja vinkkejä. Voitaan joko lukea tuosta ja tullaan kyllä vaihtamaan niitä eteenpäin muutenkin. Sen saa panna kiinni. No, on se, minkä mä sulle lähetin, niin se on siinä.
lakannut aikanaan koulukäytöstä ja nyt siellä on kyläkeskuksen alivuolla. Ja siellä on kyläkauppa ja kirppis ja suoramyynti ja kirjastoa, käsityöluokkia, asuntovaunualuetta. Ja siinä löytyy monenlaiselle osaajalle työtä. Lisäksi tarvitaan kylätankkaripalveluita kylän talouksiin ja monenmoista. Ja runsaasti tapahtumia perinteisen kyläyhdistyksen tapaan ympäri vuotta. Valtaliuolan sivuilta löytyy sitten niko.fi lisää tietoa. Jos mennään lyhyesti aina eteenpäin, niin 4H ja siellä oli se. Joo, minä olen Tiina Salonkaa ja Hyväskylän 4H-keskuksen toiminnanjohtaja. Meillä on tosiaan 29 vuonna perustettu tuo 4H-yhdistys. Ja meillähän se on sitä perinteistä nuorisotyötä, että perheillä kursseja, 4H-yrityksiä, kaikkia tämmöistä, että tosi paljon nuoria ja lapsia vielä toimissa mukana. Ja 99 vuodesta asti me ollaan tätä työllistymistä hoidettu, vaikka meillä oli silloin tosi paljon työntekijöitä. Ja nyt ollaan mukana tässä me toimistohankkeessa ja 10 on vuodessa aina siihen meidän kautta. Mutta työllistetään sitten muutenkin, eli kymmeniä on vuoden aikana sitten, että on palkkatukikeissä tai työharjoittelussa tai työharjoittelussa ynnä muu. Ja sitten meillä on tämä arjen toimintaa hanke, eli nuorille vähän elämän taitoja siinä opetetaan. Ja sitten on Hyvä mielen paikat -hanke, että sen kanssa on tehty tosi paljon yhteistyötä ja saatu sinne tosiaan niitä työhommia sitten osataan. Ja sitten meillä on kierrätysmyymällä Topitori, eli se on ollut jo siitä 99 vuodesta asti. Siitä on perustettu. Ja vanhuspalvelut on ollut myös siitä 99 vuodesta asti, että on siivousta ja ulkoilusta. Eli veteraani ikätyöpäisö. Ja kaikkia mahdollista sitten nyt tosiaan, että osallistuva budjetointi ja ryhmätyöllistämisen malli, niin on kyllä mahdollistunut sitten meidän toiminnan kehittämiseen, että kerhoja oli viime vuonna tosiaan 12, että eniten mitä on koko aikana ollut, mitä näihin on tässä ollut. Ja 4H-yritykset saatiin viime vuonna niin kuin käännettiin ja kaikkia muuta sitten yhteistyössä eri tahojen kanssa järjestettiin retkiä ja kursseja ja kaikkia mahdollista tosi paljon viime. Ainakin 700 henkilöä osallistui niihin viime vuonna sitten, että ne ei ollut pitää perinteistä vuosityötä. Mutta ihan niin kuin yhteistyössä kaikkien tahojen kanssa. Ja Korpisella meillä on tosi hyvä yhteistyötä, että sinne saatiin nyt sitten 4H-kerho. Sehän on nyt sinne syys- ja kevätlukukauden pyörinyt. Ja varmaan jatkuukin sitten. Paljonko siellä oli esimerkiksi kävijä? No oliko 8, paljonko siinä oli silloin? Keskimäärin 14. Niin. Lapsia? Ja siinä on 16. Joo, ja he kyllä on nyt pyydetty, että ensi syksynä alkaa. Ja sitten oli viime syksynä se Suomi 100-tapahtuma, niin siinähän oli niinku perheet yhdessä, niin siinä oli kymmeniä henkilöitä, olisiko melkein 40 ollut syksynä. Sitten kaikki on hoistunut. Hyvää päivää kaikille. Tuomas Otinkukko tuota Työpetarin puolelta. Entinen työttömien yhdistys, meillä tämä nimi vaihtui tuossa muualla vuosi sitten. Perustettu 98, kun annettiin olevan niin syntymäpäivä pyöreitä täydestä. Nämä on toimittu tuosta asti, tai pyritty toimimaan työttömien hyväksi täällä paikkakunnalla. Toimisto sijaitsee tällä hetkellä tuolla Suojalinnalla ja toinen työpiste täällä Rinnillä. Täällä nyt on oltu semmoinen puolitoista vuotta. Täällä Rinnillä. Työtehtävinä ovat tämmöiset alustavat hoiva- ja ympäristötyöt. Näkyy olevan tämä suomen kieli on tuota vaarallinen kieli. Yksi kirjain puuttuu.
Se tarkoittaa, että pitäisi olla työ. Kesällä onnistuu tuo nousatyö. Vanhusten alustamiset, nurmityöt, nurmikon leikkuut, puuta, rahahoito ja tuommoista korjaustoimintaa. Ja tuollaisia talonmiestehtäviä. Ja tuonne vanhusväestölle, niin kuin tuolla 4H:lla. Ja veteraaneita siellä on kasvussa. Ringissä matkassa, mutta pois tuottikin alueellisesti. Mutta nyt on ollut tämä päätettävänä tämä kuntouttava työtoiminta, josta on nyt kaupungin kanssa sopimusta. Kun aloitettiin viime vuoden maaliskuulla tuota toimintaa. Sitä nyt on 5 päivänä viikossa ja tänä päivänä siinä on 8 henkilöä matkassa. Ja sitten meillä on tuommoinen metsäryhmä, erillinen metsäryhmä, missä on 5 henkilöä. Ja se on työllistetty tämän puolen vuoden ajan. Ja alkaa nyt kesäkuun alusta ja harrastuu loppuun. Siinä tehdään kaupungille erilaisia maismahdollisuuksia ja remonttihommia. Monipuolista touhua. Ja tämä malli sitten, mikä nyt on tehty tähän yhdessä, niin mahdollistaa sen, että me pystymme vuositasolla monen 10-15 henkilöä työllistämään. Ja siinäpä se yhdessä. Kuuluuko sinne taakse? Pitääkö korottaa ääntä? Niin saanko sinä vielä yhden tuosta meidän, että nämä mallit, mitä nyt on, niin on mahdollista myös sen, että minulla on sitten koko päiväinen työntekijä kaverina tuossa. Ja ilman tukia. Joo, just. Saanko Tuomolta vielä kysyä työpetarin toiminnassa, onko teillä vielä sitä yhdistykselle annettavaa sitä toimistokulmaa? On, se on myös vielä. Niin, ja sekin on. No, sehän on ollut jo aika monta vuotta. Ainakin sieltä 2000 niin. Alusta. Sitten jo. No niin, ja sekeri pani minut semmoiseen, että mä en edes tiennyt, mitä hän on Annikelin lähettänyt, niin kavolaanpa mitä se on saanut aikaisemmin. Mutta kyllä tavalla näyttää tutulta. Ja kaikkihan tietää, missä on jonkun. Ja mehän lukataan sanoa, että jonkunlaista muuta mitä sattuu. Mutta tämä jonkun alue ja sitten aikalainen, että me toimitaan sitä jonkun järven ympärille. Ja tosiaan, jos lähdetään viemään Karvosen rantaan halakoja, niin se on ajettava se 30-40 kilometriä. Että kun pojat puhuu näistä laun hoitamisista, niin ne ei ole ihan yksinkertaisia. Kaikki oikein lukutaitoisia, en lukea toistamaan. Ja tällä hetkellä on 9 työntekijää, 4 kuntouttavaa ja 3 kesätyttöä palkattu kesäkerhovetäjäksi, että saadaan jaettua se kesäkerho pieniin ja isoihin. Että viime kesänä oli hirveä sakki 2 tytöllä pitää kasassa ja 3:sta 13 niin siellä oli pikkusen vipinä. Niin ajateltiin, että me pankilta saatiin se 2 työn palkka, mutta 1 palkka. Ja mehän on tätä kesäkerhoa tehty siitä asti, kun me tämä yhdistys, tai tämä koulu osui, niin siitä asti. Remonttia siellä riittää enemmän kuin laki sallii, ja nyt on näyttää jostain kumman syystä puhelin, se oli aivan täntiönä. Tarvitaan vaikka minkäännäköistä uppoa ja ympäri Pudasjärveä. Ja mulla kun pitäisi vielä omaa työ hoitaa, niin mä olen yrittänyt delegoida, että soittaa tämän herran tai muillekin, että jonkun mainitaan työllistää täällä, että aivan mieletön vitina. Ja sitten jos on tosi, että työttömiä on 500, niin missä ne on, kun meiltä kysytään työntekijöitä, kun ei saa peltotöihin, ei saa laskinhoitaja, ei saa jotain pihalaattojen laittajaa, että ne on joutunut tietämään pilin poikki, ne on hienottu posta liikaa tällekin vuodelle, että se menee jo sitten yritystoiminnaksi, niin me ajateltiin, että me laitetaan kylätalan vähän aikaa vuosiin, että ei pysty ottamaan työtehtäviä vastaan, mitä tulee niin paljon, että niin kuin Jouni sanoi, että ruuhkaisi asia. Mutta en pyydä, että soittakaa, vaan käytetään netissä ja liittäkää käyttämään näitä toisia ihmisiä. Kiitos. Tuo Korpisen tilaisjärvi on perustettu silloin 2006 ja siinä on niin yhdistyneet nämä maamiesseurat ja maa- ja kotitalousnaiset.
että näiden perustamisvuosien näin tiedän, että tämä yhdistys on sitten rekisteröity silloin 2001. Ja sitten on ostettu tämä Käyrähän koulu, joka toimii meillä kylätalona. Ja siihen on keskitetty sitten nämä toimintaa. Ja meillä on yhtenä semmoisena toiminta-ajatuksena ollut palvelujen saaminen kylään. Ja sitten toinen tämä ryhmätyöllistäminen ja pitkäaikaistyöttömien työn saamisessa. Kyläkaikkojen toiminta on erittäin hyvästä. Ja samoin näitä tapahtumia on. Että niin vuodesta 13 meillä tuossa laskin, että oli 14 henkilöä näissä meidän eri toiminnoissa mukana. Ja siinä oli tosiaan palkkatyöllä ja kuntouttavassa työtoiminnassa ja työkokeilussa. Ja monet näistä henkilöistä kävi niin tämän koko paletin niin läpi. Tällä hetkellä meillä on kanssa kaikissa näissä mukana henkilöitä, kaiken kaikkiaan 7. Ja sitten tuo aktiivimalli, josta puhutaan tänä päivänä, niin se meillä toimii käytännössä niin, että yhdistys tai kyläseura maksaa 25 tuntia aina kuukaudessa palkkaa tälle, joka on tässä työnhakijoita. Ja sitten meillä on tosiaan ollut hankkeita, on Leader-hanke on tehty liikeni. Ja nyt sitten meillä on tarkoitus aloittaa, kun nämä kevätruokat näiden töiden osalta menee ohi, niin sitten tehdään monitoimitila, jossa sitten kokeiltaisiin näitä lääkäripalveluja. Että tämmöisiä ajatuksia. No, sitten minä rupasin kaikkien meidän yhdistysten puolesta on vähän yhdessä katsottu läpi, että minkälaisia merkityksiä laavulla ja sitten tämä otsikon mukaisesti, mikä tämä välityömarkkinoiden kehittyminen Kyläsärvellä on ollut, niin sitä käydä läpi, niin voitte vaikka mennä istumaan. Kiitos. Ettekää siellä aina lisää vinkkiä, mitä puuttuu täällä. Eli tulla on loppuseminaarissa, vaikka sillä nimellä ei puhutakaan, niin ollaan, niin pitää aloittaa ihan keskeisimmästä asiasta. Eli laatuhankkeessa on päästy semmoiseen konkretiaan, mitä ei ole koettu kyllä ennen laatuhanketta. Hankitte, hyvää pohjaa laun toimille on ollut tämä kaupunkilisän työllistämiseen, jota on tosiaan ollut kaupungin paletissa jo pitkän aikaa. Ja se on tosiaan mahdollistanut sen, että ilman tuota kaupunkilisää niin yhdistyksissä sen korkeimmankin palkkatuen lisäksi on nyt maksettu, niin tämä on mahdollistanut 6 tunnin työpäivä, mutta muuten olisi ollut 4 tunnin työpäiviä ja se näin harva asutussa pitäjässä, niin monessakin tilanteessa olisi se 4 tunnin päivä niin kuin turhaa. Silleen työmatkat ja muut on joka tapauksessa kuljettava, niin 4 tunnin päivässä se kannattavuus työntekijöiden kohdalla niin olisi jäänyt vähäiseksi. Sitten on kintausnaulasta hanketta, kerty- ja kaukohanketta. Hän on varmasti kaikilla ollut oma merkitys ja on herätelty yhdistystoimijoita toimimaan, mutta käytännössä laavussa on päästy sitten eteenpäin. Ja tämmöinen maanläheinen, maalaisjärkinen suhtautuminen sekä yhdistyksiin että työllistettäviin, että kaikkiin työtehtäviin, mitä kyliltä ja täältäkin keskusta-aiemmasta löytyy, niin kaikki on jotenkin otettu silleen järkevästi huomioon. Ja yhdistystoimijat ja otettu tosissaan kaupungin kumppaneiksi sillä, että ehkä se on auttanut tämä rahan laskentakin, mitä laavussa on tehty, eli se päätelmä, että yritysten kautta työllistettäessä, niin se on kaupungille taloudellisesti edullisempi
tapa työllistää kaupungin omana työllistämisenä ja sitten näiden kelamaksujen maksamisena tämän pitäjän rajojen ulkopuolelle. Nämä havainnot on varmasti sen nostanut yhdistysten arvon sitten siihen, että on otettu tosissaan toimijoiksi. Ja sitten Laavun aikana meidänkin yhdistykset on tutustuttu toisiimme. Laavu on ensin käynyt tutustumassa meihin jokaiseen yksitelleen ja sitten puhtunut palavereihin ja mietitty, että miten saadaan löydettyä ne viisasten kivet, jotka yleensä yhdistyskentässä tarvitaan, että homma lähtee pyörimään, tämä on ihan ratkaisevan tärkeää, jos tätä päivää miettii, että meillä on tämä Pudasjärven toimisto, joka on haettu TEVIE-yhdistyksen keskenään tekemällä sopimuksella, että jokainen sen sitoutuu vähintään 5 ihmisen työllistämiseen vuosittain, niin ei meillä tämä nykytila ei olisi tässä mallissa. Tämä on sen rohkeuden meihin ja sen tuttuuden tuonut. Ja tässä on tästä työllistämisen kaupunkilisästä, miten se toimii, eli 400 euroa kuussa ja nuorille 500 euroa kuussa kaupunki maksaa siitä, että yhdistys tai yritys työllistää palkkatuella Pudasjärvellä. Ja tosiaan Livola on kokemusta 2002 vuodesta lähtien, silloin ainakin on toiminut, että kuinka kauan siitä nyt historiaan sit oli vielä häntää, niin saattoi vielä olla vuosia. Mä vielä sanon tuohon tuo kaupunkilisä, miten se on määritelty, niin se on keskimäärin, taitaa olla laskennallinen arvo 420 euroa keskimäärin per kuukausi, mitä kaupunki maksaisi kuntalisää Kelalle. Eli se puhas säästö tavallaan siitä, kun se henkilö menee töihin, että se ei niin kuin, tavallaan kaupungin, se on se passiiviraha saada käyttöön. Että sen halusin tähän korjata, että se ei niin kuin, että maksetaanko Kelalle se takaisin vai annetaanko me sitten niille kuntalaisille siihen tavallaan siihen tilikussiin se. Kyllä. Ja siihen tekstinä vielä sama asia. Ja sitten tämän seuraavan sivun ottaa, niin siellä näkyy tämä Lau-hankkeen ryhmätoiminnot. Kun kysyttiin ensimmäisen kerran tarjousta ryhmätoiminnoista, niin mietittiin, että mitähän semmoinen voi tarkoittaa. Ryhmämäisestihän oltiin työllistetty aikaisemminkin, mutta me oltiin yhdistyksille tarjottu etupäässä semmoinen pelkästään työtä. Mutta nyt tässä on katsottu niin sen työllistettävän henkilön elämäntilannetta, koulutustarpeita ja pystytty koulutuksia järjestämään henkilökohtaisia kuntoilusuunnitelmia. Ja sitten niin tiedostamaan paremmin se, että se työntekijöiden työyhteisö, mikä sinne muotoutuu ja yhteiset ruokailut ja mukavat touhut, niin ne on merkittäviä siinä tilanteessa, kun sieltä pitkään jatkuneesta työttömyydestä lähdetään töihin. Ja osallistavan budjetoinnin avulla tätä on sitten pystytty jatkamaan sen jälkeen, kun laavun ostopalveluvarat päättyy. Ja seuraava dia kertoo tästä Pudasjärven MET-toimistosta. Eli siellä on paljon konkreettista työtä saatu tehtyä ja tämäkin syntyi semmoisen uhan alla, että viime vuoden helmikuun 15. päivä tuli tieto, että viime vuoden palkkatukivarat oli kaikki käytetty. Eli meidän yhdistysten työllistäminen olisi loppunut juhannukseen mennessä. Mitä oli käynnissä olevia työsuhteita, niin ne olisi voitu jatkaa. Mutta käytännössä ei olisi pystynyt työllistämään enää ollenkaan, niin silloin haettiin työllisyyspoliittista avustusta ja onneksi me saatiin. Ja tässähän on semmoisia lisähyötyjä ollut, että tähän mennessä yhdistykset on hoitanut talkoilla sen työllistämisen ja ohjaamisen ja palkanlaskennat ja maksarit ja muut, niin tässä kuviossa on saatu niin kuin yhden ohjaajan palkka 25 työntekijää kohti. Tämä ei kauhean iso sijoitus ole, mutta se pitkien työllistämiskokemusten jälkeen, niin muutama satainen kuukaudessa siitä näiden yhdistysten vastuuhenkilöille, niin on ollut ihan merkittävä.
Ja tosiaan joskus mietitään, että no onko yhdistyksessä oikeaa tekemistä, niin tästä verkostosta löytyy jo melko monenlaiseen työntekijästä saadaan selville, että hänellä on trukkikortti ja haluaa tehdä töitä, niin ruvetaan miettimään, että missä löytyy sitä työtä. Ja tosiaan ihan kiitettävästi nyt tulee jo viestiä yrityksiltä, että löytyisikö teidän kautta tämmöiseen tehtävään tekijää. Ja jos tällä viikolla nyt ei kannata Onervalle enää soittaa, mutta voi olla ensi viikolla jo toinen, mutta meihin kannattaa olla yhteydessä. Meilläkin tässä meidän toimistossa niin rahoittajakin toivoo sitä, että tulee näitä yritysyhteyksiä, eli pääsee mahdollisimman lähelle avoimia työmarkkinoita työskentelemään tämän palkkatukisuhteen aikana, mikä tässä hankkeessa syntyy. Ja rohkeasti vain yhteyksiä pyritään järjestämään, ja tosiaan verkosto on jo melko laaja. Ja tässä tosiaan byrokratia on keskitetty yhteen yhdistykseen ja 9 yhdistystä työllistää, eli pystyy sitten paremmin keskittymään siihen työtehtävien etsintään ja organisointiin ja työnjohtoon yhdistyksessä ja toiminnan kehittämiseen. Jokainen yhdistys itse päättää työntekijät, ketä työllistää. Ja meidän toimistossa on tuo 40 henkilöä vuosi ja nuorten polulla 20 henkilöä vuosi mahdollisuus palkkatuella työllistää. Ja työtaitoja vahvistetaan. Ja nuo koulutukset on tärkeitä, että korttikoulutuksiakin aika paljon vaihdetaan työtehtäviin nykyään, että ei ilman ensiapu- tai työturvallisuuskorttia, niin ei ole asiaa moninkaan työtehtäviin. Ja sitten saadaan vaikka eläkeselvityksiä, jos tuntuu, että sitä työkykyä ei ole jäljellä enää niin paljon, että kannattaisi pysyä siellä työnhakijana, niin tilataan eläkeselvitys. Tämä yritysyhteistyö on tärkeä. Ja kaupungin työvalmentajan palvelut on tässä ollut ihan hyvin, että tätä hankkeelle on tullut töihin, niin on pyritty pitämään tai pidetty alkuhaastattelut ja lopputsekkaukset, niin työvalmentaja on hallituksen mukaan aina paikalla. Ja edelleen siellä toimii yhtä aikaa kaupunki lisää ja sitten tämä meidän toimistohanke on sen verran iso hanke, että tuo puskurirahoitus on ollut tosi tarpeen ja samaten nuorten polu. Seuraava sivu. Siinä on nuorten polusta yksi sivu myöskin. Tämä on ihan tänä keväänä alkanut hanke ja Tasterilla on noin 100 nuorta, jotka ei ole koulussa eikä työelämässä. Ja heidän eteenpäin auttamiseksi niin aivan henkilökohtaista neuvontaa. Ja Inka, Sari ja Jari on meillä työvalmentajina ja Inka on paikalla suiskuttaa. Että Inkan kimppuu, jos tunnette nuoria, jotka tarvitsisivat rinnalla kuuskia. Kohderyhmänä alle 30-vuotiaat nuoret, maahanmuuttajat ja pitkään työttömänä olleet. Ja se 20 palkkatyöpaikkaa on. Ja sitten seuraavassa kuvassa kiitelin vähän laatikoihin, että miltä tämä näyttää tämä työllistämisen yhteisö Pudasjärvelle. Eli siellä on kaupunki, jolla on monta työkalua käytössä työllisyyden hoitoon. Sitten on yhdistykset, jossa on nyt nämä 2 hanketta. Ja lisäksi paljon vapaaehtoistyöhön perustuvaa ja puhtaasti vapaaehtoistyöhön perustuvaa työllistämistä. Ja Oulun kaarella terveyspalvelut, sosiaalipalvelut, jotka olisi hyvä vaan vieläkin tiiviimmäksi. Kokemus on osoittanut, että tosi hyviä tuloksia tulee, kun saadaan sitä yhteistyötä tuohon suuntaan. Ja sitten valtiolla on Kela ja TE-toimisto, jotka toimii myös mahdollistajana näissä kaikissa asioissa. Tämän paketin tiivistäminen olisi nyt tulevaisuudessa se ihan tärkein juttu. Ja sitten toinen, tämä palkittu ryhmätyöllistämisen malli. Niin itse ajattelin, kun oli ehokkaana siellä tämä ryhmätyöllistämisen idea, ja ihmiset siellä pähkäsi ja miettii, että
onko tämä hyvä idea, niin ajattelin, että jos se täällä meillä toimii, niin sehän toimii ihan missä vaan. Eli sen pitäisi saada oikeasti levitettyä. Ja miten siihen saataisiin panostukset niin, että sen levitystyö pystyisi tekemään, että työttömät saisi töitä ja muita palveluita, mitä he tarvittavat. Ja sitten asukkaat, ja ketkä tarvitaankin palveluita, niin saataisiin ne läheltä. Sitä tekemätöntä työtä on yllättävän lähellä näitä työttömiä ihmisiä, että saataisiin tämä kohtaamaan. Eli siihen kannattaisi miettiä, että niin saa päät yhteen, miten saa hoitamia. Ei mitään rakettitietoja mahdollista muuallakin. Tämmöiset terveys. Päivän teema on yhdessä eteenpäin ja tässä nyt mentiin eteenpäin, just kerrottiin näistä uusista hankkeista, mitä ollaan tässä työllistämisen saralla tehty, mutta se, että nythän olisi aika kyllä vähän poristakin, onko kellä jotakin kysyttävää näille kaikille työllistäville, tai sitten voihan sitä kysyä meiltä Tiinankin kanssa, kyllä että mekin voi jotakin vastata. Voidaan tietää jo. Niin. Muistaa vielä. Olisiko jotakin kysyttävää, onko siellä netin päässä kellä kysyttävää tai onko teillä? No niin. Hyvät ystävät, näen täällä keskustassa on meillä ei mitään hankkeita, mutta tämä tietää, että meillä on tietopiste. Ja kyllä me niin monta siittiä teille olemme antaneet vinkkiä työntekijöistä, ja, mutta meillä on myös kiitosta, että meillä tuo pieni pyöri tuossa nyt siinä kirkkotorin hommilla ja sitten siinä kahvituksella, mutta sieltä edelleenkin kysyntää, niin nyt odotetaan, milloin tietotoimista alkiin. Ja jos te haluatte itkiä ne mainostaa, joka torstai heinäkuukin on kirkkotori, minä olen odottanut ja antanut mahdollisuuden, tulkaa mainostamaan omia töitänne ja omia kyläyhdistyksiänne. Siellä on kuulkaa ihmisiä. Se tulee kautta Suomen liikkuvuus on. Meillä on vähän erilaista toimintaa täällä Kurjalan kyläyhdistyksellä, että mulla ei niitä kysymyksiä niinkään ole paljon, mutta kiitosta on. Että Laavo-hanke on ollut meille erittäin hyvä ja sitten nämä paperihommat ja onhan meillä yksi Anna-Liikka ja Ulla ollut. Ja sehän vastaa 10 ihmistä. Niitä kaikkia hän on palavellut kahvipuppasen ääressä. Niin hyvä, meillä on hirveän hyvällä mallilla täällä ihan oikeasti menossa tämä kurasventymään. Nämä yhdistystoiminnat ja kaikki, että ei muuta kuin menestystä. Ja tämähän on tietenkin jännä paikka, että siellä mennään eteenpäin, mutta onhan meillä Irina. Mm-hmm. Että nousipa ylös, minä haluan, että olen niin paljon nuori meille, että annetaan Irinalle akkoon. Ja tässä kirjataan, että se on kyllä aamuvuotilta yleensä. Kyllä tosi paljon kiitoksia Tiinalle ja Aminkirjan tänne jää, ja että sä jääks sille pois. Että minä tuota käyn vähän levähtämässä, että me otetaan jälkeen, niin heikään mutkin töihin. Että tämmöistä, ja saa ottaa yhteyttä, meitä lähtee tietoa edelleenkin. Jotta löysi meille Satun. Niin, antakaa apua. Se on semmoinen sitten, että sille Satulle ei minullekin voi antaa, mutta Satu oli siinä meille ja mä pääsin tutustumaan. Ja se on kuulkaa semmoinen aare nyt meille kaikille, että sitä ei olisi uskonut, että näistäkin ihmistä löytyy niin hienoja ihmisiä, niin kuin nyt tuossa kuvassa. Että yhteistyö on voimaa ja me olemme mukana. Hannu nukahtaa välillä, niin se jaksaa paljon. Kiitos paljon. Yhteistyö on voima ja näistä ihmisistä löytyy ihan äärettömän niin. Hienoja yksilöitä. Siis meillä on niin hyviä kokemuksia ihan yksilötasolla. Ja sitten on ikävä kyllä semmoiset, että ei kaikille ole löytynyt niitä töitä, mutta, mutta niin kuin, oliko vielä jollakin Ritva? Sen verran kysäisin, niin kuin tässä tämmöinen positiivinen ongelma oli, minkä Onelma toi esille. Ja täytyy sanoa, että itsekin on jotakin töitä ollut, työhommia on niin kyselemässä, niin me ollaan puhuttu vuosikausia siitä, että meillä tässä on semmoinen työkalu, johon ne henkilöt, joilla on sitä työtä tarjolla, niin voisivat ilmoittaa. Ja sitten tavallaan nyt kun meillä on syntynyt tämmöinen mahtava verkosto jo tähän työllistämiseen, niin tämä, että mihin ihmiset voisivat, etteivät ne Onelmaa hätäyttäisi sillä puhelimella, niin voisiko ne vaikka niin tietokoneen kautta johonkin foorumiin ilmoittaa niitä työtehtäviä, mitä olisi tehtävissä ja missä päin pitää. Ja sitten se, että te voisitte tsekata
tsekata sitten niin työpetaria 4 vuotta ja Korpisen ja missä kai niitä töitä sitten tai tekijöitä on, niin saataisiin siihen työkaluja. Minulla oli se käsitys, että työtakon hankkeessa meillä oli ajatuksena Tiina, hei muistatko, oliko meillä siinä työtakomon hankkeessa ajatus, että olisi se työkalu sitten jollakin tavalla tehty siihen. Sillä oli joku, mikä pörssi, sillä oli vain pankki, vaan millä nimellä. Minun mielestä nyt alkaisi olla sille niin kuin portia aika. Mä ymmärrän sen, että ihmisillä tulee niitä, varsinkin tämä kesäaika, jolloin ihmisille tulee niitä töitä ja ne hoksaa, että tuo pitäisi tehdä ja tuo. Niin olisi joku sellainen paikka, että voisi suorittaa niin ilmoittaa tällä kylällä se ja se homma, niin sitten te voisitte pongata sen. Mä en tiedä, miten me tämä ratkaisu. Niin, joku ostoskori tai joku. Niin, ostoskori tai millä nimellä se voisi olla sitten se. Tuo on oikeasti tosi ajankohtainen asia, että on tässä porukalla mietitty nuorten polun päälle kanssa tulee koko ajan viestiä, että tähän ja tähän työhön tarvittaisiin. Niin, se, että pysytään kaikki yhtä aikaa, silloin kun on täytetty se paikka, niin kaikki ei enää kauppaa. Ja, kyllä, niin, just niin, tarvittaisiin. Niin ja tuolla mun mielestä pitää Korpinen nyt nostaa tuolla, että ne on myös kokemusta siellä hippanneet senkin nyt, kun on tämä aktiivimalli ollut, että ne, jotka on ollut töissä, niin ne pystyy myymään sitä eteenpäin sitten sitä työtä niille, että 25 tuntia kuukaudessakin, että saavat normaali palkka ilman palkkatukea ja ne tekee sitä, ettekö olekin Oulukaaren myös palvelutuottaja, palvelusetelituottaja. Joo, joo. Eli te, osa työstä voi olla tämmöistä ammattimaista, mutta sitten se, että miten se jatkuu. Mutta tässä myös heittäisi, että osuuskuntakoulutus on alkamassa nyt syksyllä, että nappaisin kyllä yhdistyksiä myös sinnekin, että millä tavalla saadaan niitä, tavallaan niitä valmiuksia sitten sinne lisää näille henkilöille. Että kaikkihan ei halua olla yrittäjä, mutta millä tavalla sitten yhdistykset. Että laitonkin tänään viestiä, joku kysyy on se Pudasjärvellä? On, joo, Pudasjärvellä on alkamassa, että siihen nyt pitää kyllä tarttua, että semmoinen koulutus. Vielä lisäksi tähän näin, että tuo työkaluhan palvelee sitten sitäkin, kun ihmisillä tulee sitä aktiivimallin kautta niitä työtä, tai sanotaan, että pitäisi saada se tietty määrä sitä työtä, niin sehän palvelee sitten hirvittävän hyvin, jos me vaikka kyliltä ruvettaisiin saamaan, että täällä olisi tämmöistä ja tämmöistä pienempää työtä tehtävänä, niin sitten taas sitten verkostona voi sitten katsoa, että kenelle. Ja se on apu siihenkin aktiivimallin toteutumiseen. Niin onhan siinä vielä nämä henkilöt, että kun sanot, että monenlaisissa palveluissa olleet, että se on mahdollistunut se palkkatuen kautta nyt myös, että ne on yrityksissä, että se jatkopolut on kyllä nyt avautunut. Ja sitten tavallaan nyt kun tuolla on tuolla me-toimistolla se hanke, niin sinne on kirjattu, että se yritysyhteistyö se on tärkeä ja että saapi mennä kokeiluun sinne yritykseen ja ei vielä tarvitse yrittäjillä sitoutua siihen työsuhteen tekemiseen, että saapi tavallaan tämmöistä perehdytysaikaa lisää myös yritykset, että varmaan sekin. Ja sitten, että kun siellä on sitä tekemätöntä työtä, että yhdistyksyys on yksi toimija tässä, mutta se, että miten me tehdään se yritysyhteistyö siihen, niin se on varmaan myös sitä, että millä tavalla se rakennetaan sitten. Niin se on myös tärkeää. Ja tuossa on yksi kuva siitä, että kun puhutaan tätä meidän kylätoimijat, että on harvaa iso kunta, mutta se, että siinä on vihreällä kuvattu, että minkälaisissa toiminta-alueilla ne pyörii. Että se, jos katsoo Livoryhmäkin, ne tulee ihan Korvaan. Ja työalueenakin on koko se alue. Että vähän sitten, että minne ne sijoittuu ne henkilöt, niin ne pystyy sitten myös ottaa niitä työtehtäviä läheltä sitä omaa asuinympäristöä. Ja siellä on vihreät näyttää noita, että missä on niinku tuommoista aktiivista ja ryhmämäistä toimintaa. Ja sitten siellä on tuo punainen läikkä, että mikä on niinku ollut se meillä työmaa tai haaste, että mihin on yritetty kyllä rantautua monesta kautta, mutta ei ole sillä lailla löydetty vielä sitä toimijaa sieltä. Onko nyt vihreä valoa tulossa? Ei ole vieläkään. Monta puhelua vastaansa tonta. Kovasti on tehnyt töitä ja toivottavasti se vielä se siunvaan perukkakin sieltä saadaan. Toisaalta Livokasta voi toimia ja muillakin alueilla. Pienemmillä vastuillakin pääsee nyt käyntiin, että meillä on niin vahvoja jo toimijoita tässä, että Ja mun mielestä niin tuossa kumppanuudesta ja siitä niin pitää vielä nostaa semmoinen, että on istuttu monta kertaa siellä pöydässä ja on välillä ollut jollakin
henkselit jo laskettuna, että nyt tämä homma loppuu, mutta sitten se, että mun mielestä niin se mikä se pöhinä ollut siellä, niin siinä on niin alettu miettiä, että toinen on, että mitä nämä tarvit, että nämä et lopeta. Että ihan tämmöistä käyty keskustelua ja sitten, että kun noita sopimuksia noita, niin ei voi sanoa, Aninkeri ja kaikki varmaan voi sanoa, että ei ole mennyt ihan läpi kaikki, mitä on ajatellut, että on käyty avoimesti sitä keskustelua, että siellä on kuitenkin ne kriteerit ja ne toiminnalla pitää olla edellytykset, että mun mielestä se on niin kuin se luottamus on siinäkin, että mitä tämä maksaa, tai lasketaanpa toisinpäin, että se on niin kuin ollut äärettömän hienoa minun mielestä se syö. Ja Tiina on mennyt, se on mennyt kyllä raamit kaulassa. Justiin tuo Tiina Ovelus, se on käynyt kaikkien lompsalla, mitä sun kaupungissa on, ja kaikki hankeraan kaivannut ja muistanut sitten meitä pieniä, joka itketään, että on kriilun tyhjä ja mitä me nyt tehdään, ja tsempannut tosiaan, ja raahannut Helsinkiä myöten, mitä käytetään, en minä ole, on naattu Rautatien torin Airin kanssa, ja kaiken maailman viitykset, se on kyllä keksinyt, että ne on jaksettu ja viety tätä asiaa eteenpäin. Me käytiin kokemassa tuossakin, kun sanoin, että mä tuun rautatieasemalla, niin oli tämmöinen, että mitä tarkoittaa se huono osaisuus, että se ei tule synnyn lahjana, se voi tulla vaikka tässä tänä päivänä sairastun, että voi ollakin, että se kaatuu ne työurat ja unelmat ja haaveet, että se ei ole niin kuin valittavissa, että siellä oli, että pyöräytettiin semmoista pyörää, että miten se, mihin se niin kuin viisari jäi ja sitten, että jos olit huono osainen, sä jäit siihen makkaamaan siihen torille ja muut käveli yli, että ja sitten, että haastasin niin kuin pudasjärveläisiä, että rohkeasti on menty eteenpäin ja ennakkoluulottomasti, että itsekin on tartuttu moniin haaveisiin. Ihan sama niin kuin oli se filmi, niin sekin oli, että pitsata hanke, että saadaan siitä elokuvaproduktio, että lähtee niin kuin oikeasti haastaa myös itse, että muistan, Aili siinäkin taisi sanoa, että aina me mietitty, että jos joku reissu, että onko se tyhjä päivä, että tuleeko siitä mitään. Vaan mä sitten sanoinkin, että me mennään hakemaan se voitto. Silloinkin mentiin ja me istuttiin lounaspöydässä, niin Aili sanoi, että Tiina sanoi, että me ei tultu tyhjää tänne. Ja ei me ja jos se kärrypyöräjässä ei Odelo ole heittänyt, niin minä olen heittänyt aika monta kertaa tässä hankkeessa kärrypyöräjä. Just sen takia, että joku on ollut niin mahtava ja onnistunut. Mä olen heittänyt sen, kun kuulin, että Lehtoimistohanke on saanut rahoituksen, minä olen heittänyt kärrypyörän tuolla, kun oli kyläpuhina tuolla Hirvaskoskella, niin se oli kyllä, se oli niin hyvä juttu. Ja kävinpä siinä niin, että piti heitellä tuolla kun saat voitettiin sen. Mutta se on nyt eri juttu. Yksi asia. Tämä on semmoinen hanke, että tässä heitellään kärrypyörä. Nyt on pakko sanoa yksi asia. Me olemme kaikista tärkeimmät ihmiset, ei puhuttakoon päinä mitään. Nyt se tulee Apollit. Se on meidän talon isäntä Tomi Timonen. Tomi saa vielä puheenvuoroa. Jos ei Tomi olisi myötämielinen meille ollut kaikille ja aina antaisi sanoa, että nyt on syvin paikka, niin eihän se ei tekisi kukkaan mitään. Sehän on meidän kaikkien isä. Niin, minä tämän nyt tässä vaiheessa, ei nyt kukkeen. Nyt me lähdetään jatkamaan eteenpäin tätä meidän ohjelman mukaan. Tässä tuli vähän ylimääräistä, ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan, niin laitetaan se seuraava. He ovat antaneet seuraava juttu, eli meillä on nyt kuultu näitä toimijoita, Saarita. Pikku hoksaus. Ai tässä. Tässä karhun sitkeydestä ja voimasta ja myös lepöydestä. Onnittelut meidän mies toimistuun. Kiitos. Täällä ei mitenkään ehkä jälkeen. Kiitoksia.
Aili vitsailee tuossa, kun me mentiin hakemaan sitä palkintoa, niin siellä oli kaksi kimppua ja mulle annettiin vain se stipendi, niin mä sitten kettuilin, oli koko matka, että... Me saatiin Onelan kanssa kimput. Niin, että, mä, että sitten ne Jumassakin niitä pitivät oikein, minä sitä luokin tuolla. Mutta muita nyt ei kuoruttu. Mutta kiitos. Mutta meillä niin jatkuu tämä homma, kun eihän me nyt näin vähkiä tätä lopeteta. Ja tosiaan niin oli puhetta siitä, että meillä on kaksi kohderyhmää tässä hankkeessa, mutta koko ajan on ne yhteistyökumppanit, jotka te olette nyt olleet täällä esillä. Eli nämä yhdistykset ja Oulun kaari ja kaupunki ja TE-toimistoja. Niin. Mutta sitten toinen kohderyhmä on ollut nämä työnhakijat. Ja tuossa nyt sitten on se viimeisin versio, minkä verran meidän hankkeen asiakkaita on ollut näitä työnhakija-asiakkaita, eli 157 kaikkiaan on ollut niitä, joiden kanssa ollaan tehty yhteistyötä. Ja pääsääntöisesti nämä on ollut plus 50 miehiä. Mutta on ollut myös 16 nuorta ja sitten noita, no koska nämä nyt sitten meitä keski-ikäisiä, tai eikö minäkin kuntoon. Joo. Pahasti yli 50. Niin, 52 on tuosta 30-54 ja sitten on 69 yli 54-vuotiaita ja enemmän miehiä kuin naisia. Mutta tuossa nyt on vetänyt tuo viimeisimmän tilaston, mikä on, että meidän hankkeen aikana näistä 157 henkilöstä niin ovat saaneet työtä 107. Ja näistä yhdistyksiin 63. Eli kyllä te ootta tehneet työtä. Ja sitten voisin tuossa, kun kuuntelin tuossa, että jos uusia työpaikkoja on, ne on kaikki uusia työpaikkoja, mitkä on avautunut, mutta sitten, että nostit tuossa 40 plus 2, niin se on 60 työpaikkaa Kulasjärvelle. Jos ajatellaan siitä 500 uudesta työpaikasta, niin... Että kyllä siellä olisi haastaa monia muitakin sektoreita. Ja sitten tuosta kun katsoo, niin tietysti meillä olisi tavoite vielä kaikilla niin löytää niitä töitä, semmoisia töitä, jotka ei olisi niitä palkattiin paikkaa päästä sille koville, niin sanotulle koville markkinoille. Että 30 henkiä näistä meidän asiakkaista ovat kouluttuneet sinne ihan siihen päämään, niin sanotusti päämäärään. Ja sitten taas 9 on päässyt myös eläkkeelle, sekin on yksi sitä päämäärää. Mutta tällä hetkellä työssä tuosta porukasta, niin en tiedä ehkä ihan kaikkia, koska osa hankkeen asiakkaista on jo sillä lailla, että ovat muuttaneet pois ja emme ollut niin kanssa yhteyksissä, mutta 65 ja kuntouttavassa 22. Eli jos ajatellaan sitä, että 157 on yhteensä, niin onhan siellä ollut heitä, jotka ovat olleet sen pätkän työssä ja sitten palanneet työttömäksi. Mutta tämmöiset on niin tämän hetken tulokset. Miten ollaan näiden asiakkaiden kanssa tehneet töitä. Ja Perttu sanoi, että on helmiä, siis ihan ehdottomasti on helmiä. Ja jokainen meistä on tärkeä. Joka ikinen on ihan samalla viivalla ja kaikille niin kuin mitä vaan pystytään antamaan. Ja mua on harmittanut ihan hirveästi, kun tää on ollut niin kuin mun työssä, että mä en ole pystynyt antamaan kaikille töitä. Ja voi rakas, kun sä oot kokeilija, kukaan pitkastella meikas. Laitatko se seuraavaan? Tää on liian rankkaa. Mutta me pyydettiin, että tulisi näitä meidän hankkeen asiakkaita, mutta me en tiedä, miten se Onervallekin kävi, kun teidän porukan piti tulla tänne ja piti tulla, mutta niillä on niin paljon töitä, että ne ei ole. Ne on raataneet tänä päivänä muuttoon täällä kureen alla, kun täällä ei kukaan auta ihmistä, joka haluaa muuttaa paikasta A paikkaan B. Kahdella peräkällä raataneet tuonne uusiin hienoihin taloihin, asiakkaita. Me oltaisiin toivottu, että tänne olisi tullut mahdollisimman paljon myös niitä työnhakijasiakkaita, onneksi on tullutkin. Ja mutta olisi sopinut. Täällä on tyhjiä penkkiä ja oltaisiin toivottu heitä hyvin hyvin paljon tänne matkaan. Mutta niin jos nyt täällä paikalla olevat lauhankkeen asiakkaat eivät halua sanoa mitään, niin me ollaan tehty semmoinen kysely. Aloitko? No niin, en ole Laavo-hankkeen asiakas varsinaisesti, mutta ohjausryhmässä hän on ollut. Ja nyt minusta tässä oli Inkalle ensinnäkin kiitos tästä puheenvuorosta. Eli minä olen kantanut tuolta nyt Kulasjärvellä muutaman vuoden aikana, että meillä on erinäisistä syistä joutunut
koulutettuja ihmisiäkin työttömäksi, kun ajatellaan kaupungin tasapainottamisohjelmaa ja mitä meillä on. Kaikilla ei ole mahdollisuutta muuttaa tältä paikkakunnalta pois. Eli minä ajattelisin nyt, kun tässä jo vähän mietitty niitä jatkoasioita, niin että myöskin tämä otettaisiin erittäin vahvasti huomioon. Ja mun mielestä se on semmoinen meille keskeinen asia, mutta voisi olla tämän hankkeen näitä terveyssospalkinnon edellytyksiä vielä laajemmin sitten jalkauttamaan tätä ja tuomaan lisäarvoa tälle. Mutta vielä niin kuin näistä hankkeen asiakkaiden kommenteista, niin kun ollaan tehty se kysely, niin tuohon on koonnut muutamia kommentteja, mitä sieltä asiakkailta on tullut. Mä ymmärrän hyvin, että tämmöisessä tilanteessa, Inka, olit rohkea ja oli tosi kiva, että sanot mielipiteesi, mutta pääsääntöisesti meidän hankkeen asiakkaat ovat heitä, joilla ei olekaan sitä korkeakoulutusta ja sitten se... Ne kokemukset, mitä saadaan, niin se on ollut suurimmalla osalla, ketkä ovat tulleet meille asiakkaaksi sanoa, että tärkeintä olisi saada sitä työtä. Mutta kyllä sitten jos luette tuolta, että mitä on saatu meidän hankkeen puitteissa, niin ajaa vietettä hyvässä porukassa. Me ollaan pyritty tarjoamaan jotakin muutakin kuin mitä sitä työtä. Jaksamista eteenpäin ja uskomista omiin haaveisiin unelmiin. Siis aika mukava saada tämmöistä kommenttia. Tilaisuuden työllistyä Pudasjärvelle muuttaneen Laamu auttoi työuran alkuun täällä. Ilmaista korttikoulutusta ja mahdollisuuden ryhmätapaamisiin. Eli no korttikoulutukset on kyllä semmoinen, mitä niin tarvitaan, että päästään sinne työhön. Ja niitähän me ollaan pyritty tarjoamaan. Mahdollisuuden rakentaa omaa polkua takaisin työelämään. Kun pääsin mukaan Laamu-hankkeeseen, minut työllistettiin samalla palkkatuella eräisen kyläyhdistykseen. Näitä on muuten tapahtunut aika monta, että kun asiakas on tullut keskustelu, niin me on heti tiennyt, että jossakin on tarvis. Niin se on niin kuin ollaan Onervalle soitettu, että miten niin olisi, että olisiko niin. Onerva sanotaan, että meille saa tulla. Että ne on ollut niin kuin ihan huippuja, ne on ollut niitä kärrytyönä paikkoja tässä hankkeessa. Lauhanke on mahdollistanut harrastuksiin osallistumista maksamalla kansalaisopiston kurssin. Sain apuja ja neuvoja tarpeeni mukaan, koska vetäjät oli helppo tavoittaa. Kiitos hänellekin. Oli tosi kiva saada tämmöistä palautetta. Ollaan pyritty olemaan, niin kuin ollaan Tiinan kanssa sanottu, että me ollaan kaikki ihan samalla viivalla. Sitten täällä vielä jatkuu. Oppinut tuntemaan uusia ihmisiä ja omaa itseäni. Tapaamisia muiden laavulaisten kanssa erilaisissa virkistystapahtumissa, mahdollisimman uimahallin, liikuntahallitoimintaan osallistumiset, jonne ei muuten tulisi ehkä mentyä. Eli kaikilla meidän hankkeen asiakkailla on ollut mahdollisuus olla uimassa tai kuntosalilla sen oman aikansa puitteissa. Työtä. No, tämä on ollut se, mitä kaikki ovat kyllä halunneet. Ja niin kuin näitä, niin aika monelle ollaan pystytty sitä olemaan niin kuin mukana järjestämässä. Mehän ei ole ketä työllistetty, mutta ollaan ollut auttamassa. Kaikennäköisiä uusia kokemuksia tullut, on saanut tehdä erilaisia tehtäviä, vuodeksi töitä. Tietoa työllistämisen mahdollisuuksia koulutuksesta. Hyvää mieltä. Että tämmöisiä palautetta me ollaan niin kuin sieltä saatu. Ja meillä vielä edelleenkin on kyselyjä tänä päivänä, että voitte antaa kommentteja hankkeen onnistumisesta tai epäonnistumisesta. Kaikki palaute on tärkeää. Ja myös niitä ideoita, jos on. Ja tosiaan, niin kuin me ollaan kyselty siinä kyselykaavakkeessa sitä niin kuin ideoita Pudasjärven työllistämiseen ja hyvinvointiin, niin niitähän otetaan vastaan niissä kyselyissä. Mutta olisiko tästä jotakin aihetta? Haluatteko sanoa? Onko siellä etänä jotakin kysyttävää? Kuuluko nyt etänä? Nyt huuan itse. Saanko minä käyttää puheenvuoron? No ehkä sittenkin voiko sillä niin pienesti puhua. Ei nyt mitään pitkään, ihan niin. Eli silloin aikoinaan, kun kirjoitettiin Laavu-hanke, niin minä olin yksi kirjoittajista. Ja minä pidin hurjan tärkeänä, pidin siinä puolella, että sinne tulee se ryhmämäinen työllistäminen, koska aikaisemmin yhdistykset oli ottanut yhden työntekijän kerrallaan töihin. Ja sinne ei tullut sitä niitä vuorovaikutustaitojen kehittymistä tai ohjeiden vastaanottamista toisen tai kumppanuutta tai yhteistyöllisyyttä. Ja siinähän nyt Laavu on onnistunut, kun on saanut palkinnonkin. Toinen tärkeä asia oli osallistuvan budjetoinnin hyödyntäminen. Me käytiin joskus 2000
2012 vuonna, kun me käytiin Rovaniemessä opettelemassa sitä rippaali mukaan ja ketään, mikä oli ollut merkityksessä. Joo. Mutta tuota, et sieltä lähtien sitä taas valmisteltiin ja nyt meillä osallistuva kuljetusyhtiö. Eli erittäin tyytyväisenä tätä on voinut seurata. Tämä nyt on meidän viimeinen tie vielä, mutta tähän me ei vielä olla menossa, kun meillähän on täällä ohjelmassa. Olisiko jollain vielä? Siinä kysyn niistä ideoista, niin mulla on tullut mieleen tässä nyt, kun Mikan voivolon jälkeen ja sitten tätä jatkoa. Että me ollaan nyt mietitty ja ollaan pidetty unelmana sitä yhden luvun mallia, jossa sitten lähdettäisiin kehittämään asiakaslähtöisesti sitä, että ei tarvitsisi pohtia paikasta toiseen. Kun meillä alkaa olla aika hyvä työllistymisverkosto, niin en tiedä, olisiko meillä siinä mahdollisuus hankkeista. Anna-Liisa on täällä TE-toimistosta, eli minun mielestä se TE-toimisto ja Kelan rooli, että päästäisiin lähemmäs sitä, että kun mulla ainakin itsellä on ollut semmoinen jotenkin sanotaan vaivaava olo siitä, että kun kaupunki pääsee oikeastaan vaikuttamaan näillä hirvittävän hyvillä töillä vain siihen, että kun ihminen joutuu olemaan sen 300 päivää työttömänä ja 300-500 päivää, niin me sitten päästään tekemään näitä juttuja. Että voi että kun me joskus päästäisiin heti silloin, kun se ihminen jää nollasta työttömyyspäivästä eteenpäin tällä joukolla tekemään se homma, niin se olisi mahtavaa. Ja sitten tämä, että kun tämä on nyt totta tänä päivänä, että vaikka meillä on nuoria koulutettuja, on ammattikorkeakoulun käynyt nuoria, haluaisivat olla Pudasjärvellä, ei löydy työpaikkaa. Ja on sitten niin kuin Vitka sanoi, että meillä voi jo tänä päivänä keille vaan käydä se tilanne, että jäähän hyvin pitkästä työtehtävästä hyvällä koulutuksella, erittäin kovalla työkokemuksella työttömäksi, niin tämä mentorointi niille nuorille sitten. Että jollakin tavalla tätä pitäisi kehittää jatkossa ja miettiä vaikka sitä jatkohanketta, että yhdellä luukulla, yhdessä Kelan TE-toimiston kanssa voitaisiin heti antaa se mahdollisuus, kun ihminen jää työttömäksi. Eikä meidän tarvitsisi odottaa sitä 300 työttömyyspäivää tai 500 tai pahimmassa tapauksessa 1000. Että tässä olisi meille se seuraava ponnistus. Mutta tämä on ollut valtaisan hieno juttu tämä laamuhanke. Ja niin kuin sanottu, että tämä on painottunut hankkeena sinne pitkään työttömänä olleisiin ihmisiin, joka on erittäin tärkeä. Mutta jotta meillä ei kenenkään ihmisen tarvitsisi olla pitkään työttömänä, niin meille pitäisi päästä tekemään töitä heti ja tarjoamaan näitä mahdollisuuksia, että ihminen jää työttömäksi. Annetaan Rikkollekin. Kiitos Ritva. Yhden luukun malli on ollut yksi, mitä on niin kovasti viety eteenpäin. Ja nythän se kohta on totta, kun työllistämisyksikkö muuttaa sinne TE-toimiston taloon, niin sitten on ainakin kaksi ihan vierekkäin, ja eteenpäin ollaan menossa. Mutta se, että nyt kun mennään eteenpäin, me ollaan ihan aikataulussakin, niin nyt olisi aika sitten, että miten toiminta Pudasjärvellä jatkuu. Eli tässä nythän ollaan kuultu jo, mitä tällä hetkellä on tehty ja mitä on tehty jo aikaisemmin ja mitä tullaan tekemään, mutta mitä sanoo kaupunginjohtaja Tomi Timonen ja urakoordinaattori Irina Hallikainen. Te saatte nyt kertoa, että mitä Pudasjärvi vastaa. Eli toimin tosiaan urakoordinaattorina. Ja olen Irina Hallikainen. Ja sieltä varmaan jonkunlaista esitystä saattaa muutama juttu vielä ehkä löytyä, mutta tässä ollaan nyt aika tyhjentävässä tilanteessa, että tämä on niin hyvin tässä käyty jo läpi, mitä täällä on tehty ja miten on toimittu. Ja paljon asioita saatu jo jalkautettua, että mitä on sitten vietykin jo ihan näihin meidän työllistämispalvelujen toimintoihin ja käytiin jo sitten vähän tätä tulevaisuuttakin jo sivuttiin, että miten tästä sitten eteenpäin. Mutta että se, missä kohtaa tässä nyt ollaan menossa, niin tämä ryhmä työllistämisen malli osaksi työllisyyspalveluja. Eli tavallaan tuohan on nyt se, mikä on saatukin se ajatus vakiinnutettua tähän meidän työllistämispalvelujen toimintoihin. Ja sillä ajatuksella just, että niitä ryhmämäisiä toimintoja olisi niin täällä keskustassa kuin myös sitten kylillä. Kun meillä on kuitenkin niin laaja tämä pitäjä, että pitkät on välimatkat, että onko jopa parhaimmillaan saattaa lähennellä sitä
90 kilometriä tuonne keskustasta, tuonne taisi olla 100 kilometriä perukoilla pisimmät välimatkat täältä, jos en ihan väärin muista. Sitten tuossa on nostanut tuo hyvien käytänteiden jakamisen, eli tavallaan millä tästä nyt otetaan koppia tähän normaaliin perustyöllistymispalvelujen arkeen. Eli siinä kohtaa nyt voidaan puhua tässä osallistavasta tuletoimista, jota nyt sitten ollaan yhteistyössä tämän kevään puolella vietykin jo läpi, että on ollut siinä matkassa sitten mukana jo niitä sopimuksia viemässä ja sitä ajatusta, että kuinka tätä ryhmätyöllistämisen mallia sitten tuetaan jatkossakin. Ja sitä kautta myös tulee tämä yhteistyö ja kumppanuuden kehittäminen, mikä nyt on vahvasti ollut tällä kolmannella sektorilla, mutta myös jatkossa toivotaan, että miten saataisiin myöskin yrityksiä tähän tiiviimmästi vielä sidottua sitten yhteistyöhön. Lisäksi on tuo työllistämisen verkoston kehittäminen, ja tällä ajatuksella, vaikka meillä nyt onkin tosi hyvä verkosto, mutta että kyllähän sitä kannattaa totta kai kehittää, ja lähinnä kun puhuttiinkin jo tästä yhden lukun periaatteesta ja siitä tietyllä tavalla tietyn tyyppisestä ohjelmamallista, että saataisiin vielä sen niin kuin nivoutumaan yhteen, ja mistä tulikin näitä, oli tämä Rytman kommentti tästä, että esimerkiksi olisi joku tämmöinen työpörssi tai joku semmoinen sovellus tai mikä se sitten onkaan, mitä kautta voidaan ruveta niin kuin oikeasti niitä työpaikkoja tuomaan julkia ja tekemään sen eteen töitä, niin siinä on meillä kyllä kehittämisen paikkaa vielä kovasti. Sitten tarvitaan toki vielä näitä erilaisia työllistämisen hankkeita, onko ne sitten kaupungin hakemia vai on, nyt paljon on yhdistyspuolella, että on saatu sinnekin niitä hankkeita, että se on hieno homma, että päästään sillä saralla on toimijoita sitten useita. Sitten olen nostanut tuollaiseksi kysymysmerkiksi myös tämän kyläasiamiehen, että sitä vähän herätelläänkö henkiin sitten tämän laulu-hankkeen jatkoksi, että onko sille tarvetta ja onko se meitä yhdistävä kantava voima, joka pitää sitten nämä meidän verkostot kaiken kaikkiaan yllä. Semmoisia ajatuksia. Joo, kiitoksia Elina. Ja minä olen tässä ollut oikeastaan hiljaa tähän asti ihan oikeastaan siitä syystä, että minulla on niin hyviä tekijöitä ja osaajia täällä, ettei kaupunginjohtajan tarvitse koko ajan äänessä. Toki vähän myös sen takia, että olen tuossa laavuhankkeessa aika tiiviisti ollut mukana, kun olen siinä ohjausryhmän puheenjohtajana. Yrittänyt olla sitten tukemassa toimintaa, että mennään oikeaan suuntaan ja kyllähän nämä tulokset näyttää omaa kieltään siitä, että hommassa on onnistuttu ja hyvin tämän päivän teeman mukaisesti ollaan nyt menossa tässä eteenpäin siitä huolimatta, että hanke on päättymässä, niin toiminta jää elämään ja sen toiminnan parhaat hedelmät on mahdollista meillä hyödyntää näissä Irinankin esittämissä ajatuksissa, että miten tästä mennään eteenpäin. Ja tosi hyvä ajatus oli tuolla Rikvalla, mikä heitti, että kannattaisiko tähän nyt hankekokonaisuutta miettiä, kun ollaan kerrankin menossa työllisyydenhoidon toimijoiden kanssa kaikki oikeastaan samaan taloon, niin siinä voisi olla sitten semmoista hyvää kohtaa siihen. Mutta laavun osalta voisi tosiaan sen todeta, niin kuin tuossa, oliko se Anne Inkerin kalavusarjassa oli, että on työllisyyden hoidon toiminnassa ollut monta hyvää hanketta aikaisemminkin. Meillä Pudasjärvellä on vaan jostakin syystä nyt onnistuttu niin, että jokaisessa hankekokonaisuudessa on menty aina askel tai kaksi ylöspäin ja eteenpäin ja on saatu entistä paremmin innostettua iso verkoston mukaan toimijoita ja entistä paremmin pystytty vastaamaan siihen haasteeseen, että meillä edelleen siitä huolimatta, että joillakin toimialoilla, jossakin työpaikoissa, joissakin yrityksissä on vaikeuksia rekrytoida ihmisiä, niin meillä siitä huolimatta niin meillä on tämmöinen työttömyys, niin kuin täällä on. Ja tokihan se on selvää, että kun me ollaan niin hyvin Suomessa hoidettu tätä työttömyyttä jo sieltä 90-luvun lamasta asti, suorastaan vaalittu välillä, että se ei vaan kokonaan karkaisi mihinkään, niin on selvää, että on sellaista rakennetyöttömyyttä, että ei sitä hetkessä eroon päästäkään, mutta on tärkeää muistaa se, että välityömarkkinoilla ja erilaisilla tekemisen ja
työn muodoilla me pystytään pitämään huoli siitä, että ihmisiä ei putoa kokonaan sieltä työttömyyden ulkopuolelle, työttömyyden tavallaan tai työmarkkinoiden ulkopuolelle työttömyyden pidentyessä. Tuossa jos nyt vaikka Pudasjärve ajattelee ja meillä kärkinä strategiassa on matkailu, puutuoteteollisuus, lähiruoka, varmasti nämä matkailu ja kaupan ravitsemuspalvelu ja hotellipalvelut, niin kaikilla isoilla toimijoilla, yrityksillä, sillä puolella, yksityisillä markkinoilla, niin katsoo liikevaihtoa ja henkilöstömäärää, niin se keskimäärin se yksi työntekijä täällä Pudasjärvellä, se tekee sille yritykselle tavallaan, jos se vaan karkeasti laskee suoraan suhteessa liikevaihtoon, niin tuommoisen 100-300 000 euroa. Se on 300 000 siellä tyyliin kontio, profiin ja sitten ehkä sitten sanotaan vaikka matkailuyrityksissä ollaan siellä lähempänä 100 000. Se kertoo teille jokaiselle kylätoimijalle tai jotka auttaa työttömyyden kanssa tekemisissä, että pitkäaikaistyöttömällä, joka on suuntaamassa työmarkkinoille, niin se 100 tonnia heti tehdä ensimmäisenä vuonna tiliä niin sanotusti, jos näin karrikoidaan, niin se on pikkuinen haaste, että me tarvitaan niitä portaita, että ihmiset pääsee siihen suuntaan, että ihmisillä työkyky säilyy, että se kehittyy oikeaan suuntaan. Tässä on eri kunnissa ollut mielenkiintoista havaita ja seurata, että vaikka ihmisen tilanne olisi kuinka haastava, vaikka kuinka pitkään on oltu työttömänä, vaikka kuinka vaikeaa, sanotaan tämmöistä erilaista fysiologista tai jopa psyykkistä estettä on työllistyä ja koulutus on vanhentunut ja niin poispäin, niin silti siellä ihmisellä mielessä kytee päällimmäisenä se ajatus, että minä haluan töihin. Siinä vaan voi olla aika monta askelta ennen kuin sinne työmarkkinalle päästään. Ja siinä meillä tarvii olla kunnissa monenlaisia välineitä siihen, että sitä pystytään sitä polkua edistämään. Sama juttu kuin meillä maahanmuuttajilla ja turvapaikanhakijoille, ketkä integroituu tänne Suomeen, niin saattaa olla, että on sieltä sotatoimialueita kriisin keskeltä tultu. Ja vähän niin kuin tuntuisi näin pohjoismaalaisena, että hengissä selvitty, että eikä tuossa nyt ensimmäisenä työ ole mielessä, mutta mitä sitä ihmettä. Heti kysyvät, kun tänne muutaman sanan suomia oppivat ja kysyvät englanniksi, että olisiko töitä. No, Suomi on siinäkin kohtaa onnistunut hoitaa homma sillä, että eihän niitä ihan heti niitä töitä ole. Mutta me Pudasjärvellä voidaan tehdä innovatiivisia asioita, me voidaan kokeilla vähän rajoja siellä sun täällä. Ja musta niin kuin laatuhanke on onnistunut erinomaisesti siinä, että ovat kannustaneet porukkaa tekemään vähän eri lailla tai yhdessä siten, että saadaan tehoja koneesta enemmän irti välillä pikkusen rajoja koputellen. Ja sitten ennen kaikkea niin hyvin, että palkintoja on propissut ja siitä oikein lämpimät kiitokset Tiinalle ja Ailille, että olette tehneet hyvää työtä ja tätä työtä tullaan monessa muodossa nyt sitten laulun jälkeen jatkaa. Että lämpimät kiitokset ja vielä oikein kunnon aplodit. Hei. Kiitos. Mitä muuta me ei haluttu kuulla teille, kun tänään lähdetään jatkamaan tätä työtä. Eli että kun on hyviä toimintamalleja kehitelty, että ne jäävät toimintaan ja jäävät jatkoon. Mähän sanoin, että ei teillä tarvitse mitään muuta sanoa, kun tämä sehän se on niin kuin se pääasia. Ja yhdessä eteenpäin. Jäävät toimimaan ja jäävät kehittymään. Elikkä. Niin. Mikä ei niin pysäydy tähän, vaan nythän se vasta alat äänikästä mennään eteenpäin. Ja niin kuin Pulla-Maija sanoi, että olette kirjoittaneet hyvän hankkeen ja olette jo niin kuin aikaisemmin huomanneet, että tämmöistä pitää kehittää. Et meillähän on ollut siinä mielessä Tiinan kanssa aika helppo mennä eteenpäin, kun meillähän on ollut raamit ja meillähän on sanottu, että mitä teillä pitäisi tehdä ja miten on. Sitten taas Tiina on aukonut niitä pusseja ja tehnyt kaikennäköisiä kiemuroita, että eihän se nyt ihan sillä lailla just on mennyt, niin kuin te olette kirjoittaneet. Mutta katsotaan, mitä pitää loppuraportti kirjoittaa, niin vaan menee siinä sitten käyntiin. Joo. Ja meillä olikin yhteenveto, vaan kaupunginjohtaja Irina vetikin se aika hyvin yhteen. Mutta sitten sekin, että
Me tässä oltiin vähän takavasemmalla, ei auteltu teitä. Haluttiin kuulla, että tuota, miten menee paketti, mutta sillä lailla on tyytyväisiä. Ja tietenkin aina huoli siitä, että miten ne meidän toimijat ja ne panette sitä eteenpäin menneet. Mutta se, että ollaan me pikkusen jo löysytelty siimoja ja tuota, on tuota, te olette tehneet jo itse uusia avauksia, että tuota, siitä on aivan älyttömän ylpeä teistä. Tuota, kyllä mä sanon, että teissä se on voima. Ja mielettömiä ennakkoluulottomasti teette. Otatte rohkeasti haasteita, mutta tuota, niin kuin sanoin aina, että itse ainakin on aina, kun sopivasti haasteita, niin kuin menemään eteenpäin. Että tuota. Voi kyllä sanoa, että se haaste ei ollut ihan pieni silloin, kun sitä MEH-toimistoa kirjoittaa, kun ei ollut kuin viikkoa. Pari viikkoa. Niin, ja se niin kuin, piti keksiä keino ja sitten vielä kirjoittaa, ja sitten se meni vielä läpi. Aivan siis aivan uskomatonta. Ja sillä niin kuin, sehän on niin ihan suoraa eteenpäin menoa tälle toimintamallille ja tälle toiminnalle. Eikä ole luovutettu. Ja pitää sanoa siitäkin, että kun laavuhanke kuitenkin oli siinä kohtaa ja sitten mietittiin, että mitkä on seuraava askel. Että varmaan sekin, että Irinalle jotkin sitäkin, että osata katsoa pikkusen sinne eteenpäin. Tai sitten, että ei ole ollut ehkä sitä kristallipalloa, mutta se täytyy olla aika nopea niin se käänteessä, jos meinaa niin kuin, tuota, päästä eteenpäin. Että, tuota, ja niin kuin mä sanoin, että silloin kun sitä hanketta pantiin sinne tyko-hanketta sisään, niin mä sanoin, että en tiedä, olisiko siellä muut pystyneet yhdistyskirjoittamaan tässä viikossa hankkeen. Että ja Anni Inkeri. Ja Anni Inkerille tästä, että tuota, luottaisi. Mutta mun mielestä Anni Inkeri on myös sanonut sitäkin, että jos hän ei olisi tuntenut toimijoita ja sitä luottamusta olisi, niin ehkä ei oltaisi tässä. No ei se silloin kahdessa niin viikossa olisi tapahtunut. Mutta tuolla Ritvalla oli. Joo, vielä tuota, haluan sanoa semmoisen tärkeän asian tästä nyt, kun lähdetään eteenpäin ja minun mielestä niin Tiina ja Aili on onnistunut hirvittävän hyvin siinä, että tuota, ollaan kaupunkina oltu niin rinnalla kulkijoita ja armostavia tukijoita. Monta kertaa Tiina kanssa ollaan mietitty sitä, että kun nyt siellä ja siellä yhdistyksessä rahat on loppu, niin me ollaan kehittämistoimissa kyllä viisaampaa yhtiä mietitty sitten, että miten me voidaan tästä niin askelta eteenpäin. Eli mä toivoisin, Irinalla olisi kyläasiamies tai joo, mitä nimeä hänestä nyt käytettäisiinkin. Eli meillä kaupungilla on nyt tärkeää miettiä se, että me kaikki tietenkin ollaan tukemassa teidän työtä, mutta se, että kuka on nyt tästä lähtien se tämä rinnalla kulkija ja se kenelle se hätähuuto esittää. Ja mutta Irinalle tiedä. No hyvä. Eli tämä on minusta se tärkeä meidän nyt sitten tässä vaiheessa, että tämä homma on lähtenyt näin hirvittävän hyvin. Ja niin kuin mä sanoin, että Anni Ikeri joukkoina jo ostaa siellä mennäkin, mutta tuota, niin kaikkia muita, että on se tuki sitten jatkossakin. Tämä Irinalle kaupunkien tuki, että kaupunki ei ole tavallaan tekijän roolissa, mutta me ollaan mahdollistamassa. Ja kun täällä on päättäjiäkin, niin tuota, toivotaan, että päättäjätkin ymmärtää sen, että kun mennään aina, maailman aika menee eteenpäin, tulee uusia haasteita. Minun mielestä kaikki tärkeitä asioita on ollut tämä kaupunkilisä ja puskurilainat niin hankkeisiin kuin työllistämiseen. Ne on ollut niitä, joita ei ole muualla ollut käytössä, ja mä tiedän, että aika monesti se tökkää sitten niihin, että tästäkin eteenpäin kehitetään ja mietitään kaupungissa sitten, että millä tavalla voidaan olla niin tukemassa tätä. Ja pitää vielä tuossa sanoa vielä, kun sanoisin, että olen käynyt monen pörssillä. Ei tarkoita sitä, että on viety sitä rahaa. Ei, on aina mietitty, että mikä on se palvelu, minkä se voisi tuottaa se yhdistys kaupungille. Ja tuota, on tehty se yhteistyö siinä kohtaa. Kyllä. Ja sitten on vielä sitä haettu, että ei olla sitten yrityskentässä. Että tavallaan se, että on haettu niitä tavallaan niitä toimintoja ja mahdollisuuksia, että me ollaan niin kuin puhtailla vesillä siinä kohtaa. Ja se, että se rahan hakeminen ei ole ollut sitä, että onko sulla rahaa, että mä annan sille, vaan siellä on aina taustalla ollut joku sopimus. Vähän niin kuin kauppiasmeininki, että kun ostat niin myyt. Että hyötyy, niin, samalla hyötyy niin, kyllä, kuin toinenkin, että tavallaan se palvelu. No on ollut sitä maalaisjärjen käyttöä, mihin viittasin, että ihan konkreettista oikeaa tekemistä. Ja sitten mikä kehittämisen tarve on, niin tuota, mehän nyt tässä on hyvin saatu yhdistyksenä harjoitella yhteispeliä tavallaan niin kuin TYPO-hankkeen hakemuksenkin teossa niin tämmöisen tarjouksen tekemisestä, että millä ehdoilla voidaan tämmöinen paletti pyörittää ja tulevaisuudessa, kun maakunta alkaa järjestää työllisyydenhoitopalveluita, niin meidän pitää olla valmis
osallistumaan kilpailutuksiin, kun sieltä kasvupalvelut tilaa työllisyydenhoitopalvelua, niin meillä on saanut tehdä tarjoukset niin, että harjataan sitten seuraaville. Kyllä, se on sitä yhdessä eteenpäin. Tämä on ollut hyvä harjoitus. Mutta se yhdessä eteenpäin, niin täällä on myös Lamminkankaan Arja ja Outi, karjalaisen Outi, jotka ovat auttaneet tässä työllistämisessä olleet ihan äärettömän kovasti yhteistyössä ja yhdessä ollaan menty eteenpäin ja te menette yhdessä eteenpäin sitten, kun me Linnan kanssa mennään kesälaitumille. Että teillä on kyllä ollut ihan valtavan suuri rooli. Mehän ollaan ollut vain niin, näitä hanketyöntekijöitä, te olette niitä kantavia voimia tässä ja tulta olemaan tässäkin. Että kun tässä puhutaan sitä yhteistyössä yhdessä eteenpäin ja samoin kuin TE-toimisto Anna-Liisan kanssa ollaan kyllä Seppäsen Anna-Liisan kanssa heitelty sähköpostia ja soiteltu ja tehty ihan mahdottomasti yhteistyötä ja se on niin hyvä, että on ollut täällä tämä TE-palvelu täällä Pudasjärvellä. Että kiitos siitäkin yhteistyöstä, että sä lähdetään nyt tälle mallille. Lähdetään tälle mallille. Pitää vielä sen verran avata, puhutaan yhden luukun mallista, mutta me ehkä puhuisin enemmän siitä, että miten ne palvelut on niin kuin asiakkaalle saatavina niin kuin, tavallaan keskitetysti. Ja siihen ollaan Lamminkankaan Arjan kanssa tehty tämmöinen, nyt tänään kuultiin, se on hyväksytty, että meillä on siellä työllistämisessä tämmöinen tyttitiimi, siinä on verkostomainen työllistämisjuttu, niin me saatiin hyväksytysti se läpi ja se on tulossa työvälineeksi sitten sinne työllistämisen, eli sinne tyttitiimiin. Ja sitten siinä itse tein sitten myös siihen lisänä verkostotapaamisen, jossa on ollut sitten TE-toimisto, Kela, sosiaali, terveys ja meidän työllistämispalvelut. Ja siihen on sitten tarkoitus myös meidän verkostoja ottaa, niin siihen on niin kuin pohjatyön tehnyt, jonka Valtikan sitten myös luovutan niin kuin kaupungille sitten jatkotyöhön. Sitten se, mitä kun mehän ollaan hehkutettu tätä terveyspalkintoa, eli kylläkään me ollaan niin ihan hyvästi tehty, että ollaan palkinto saatu, niin elä vaan sitä vielä, kun pannaanpa tämä nyt, otetaanpa tämä nyt, kun meillä on täällä tämmöinen, kun kävi sillä lailla, että me mentiin sinne kilpailuun, ihan mehän voitettiin, niin kuin tiedätte. Me voitettiin 3 000 €. Ja sitten me Tiinan kanssa laitettiin jo siinä vaiheessa, kun me hajettiin sitä palakintoa, että tähän ei kyllä sinne kaupunkiin pohjattomaan kaupunkiin laiteta, että mehän määritellään, että mihin tämä raha meni. Ja se lukee siinä, kun me hajettiin sitä palakintoa. Me kirjoitettiin näin. Ja kyllä siellä kysyttiinkin sitä, että mitä sillä tehdään. Palkintorahat käytetään ryhmätyöllistettyjen virkistystoimintaan heidän haluamallaan tavalla. Ja nyt tässä on niin kuin se osallistava budjetointi. Me ei mennä sanomaan, eikä Onerva, eikä Anni-Inkeri, eikä Minna, eikä Tuomokkaan, eikä kukkaan, joilla teillä on näitä ryhmätyöllistä. Te ette saa sanoa, mihin ne käytetään, mutta te saatte nämä rahat heille käyttöön. Eli nämä ollaan jo vähän Onervan kanssa semmoista sopimusta tehty, että heillä on niin mahdottoman hyvä rahastohoitaja, että se ei anna niitä rahoja. Tarkka, niin. Niin me ollaan tehty tämmöinen sopimus, että 3 000 € talletetaan jonkun alueen kyläyhdistys ry:n tilille, josta ne ohjataan osallistuvan budjetoinnin menetelmin kaikille Pudasjärvellä 2018 ryhmämäisesti työllistävien yhdistysten työntekijöille. No, oothan teki varmaan niiden työntekijöitä, mutta me ajateltiin nyt just niitä työllistettyjä ja sinne, mihin he haluavat. Ja me ei nyt sitten sanota. Mä voin kysyä sanoa sen verran, että tässä poristiin täällä, oli näitä Tuomon porukkaa, että mihin haluaisi käyttää. Eikö ollut se yhden Linnan virkistystoiminta? Me ei siihenkään oteta kantaa, että onko se yhden virkistystoiminta, mutta kysyttiin, että mihin hän haluaisi käyttää. Niin hän sanoisi, että kalastaminenhan se mukavaa on. Että voisiko se olla sitten kalastusvälineitä ja sitten heitettiin, että no kumisaappaat ihan tarvitsisi, että voisi kalastaa. Mutta tämä on täytyy nyt meidän tässä, että me ohjeistamme heitä, että mihin se käyttää, vaan he saavat itse päättää. Ja minä olisin antanut tämän teidän työntekijöille, en olisi antanut tätä Onerva sulle tätä lappua, kun olisin antanut, jos se olisi tullut, mutta kun niillä on niin kiirettä, että ne ei jouva tänne, niin on paljon töitä. Vie nyt sitten tämä ja pidä huolta siitä, että se menee niille työntekijöille. Joo, kaikkien yhdistysten. Joo, vastakaneetti tähän meidän jonkun alueen kyläyhdistyksen hallitus. Keksi Liisalla, että tietenkin se olisi tämän kiikku, että me saa päivät siellä kiittää.
Jos ne työntekijät haluaa sen kiikun, niin se on heidän asia, mutta hallitus ei sitä pää. Eli tässä nyt haluttaisiin kyllä sitä aikaa oikeaa osallistavaa budjetointia sitten käyttää, että ne päätyvät. Eli Livokkaan porukka ja Tiinan porukka ja Työpetarin porukka ja Syöttäjäalueen kyläyhdistyksen porukka. Ja missä teillä on niitä ryhmiä, niin kysytte niitä työntekijöitä, että mihin käytätte. Ja se on sitten teidän käytössä. Eli silloin me ollaan tehty se hyvä työ. Ja me on sitten puuhasteltu, harrasteltu vähän leikkaliima-astatille ja hyvä kiertämään. Kaupungilta löydettiin hyviä tämmöisiä. Ehkä olet hyvässä esittelyssä, mutta hyvä kiertämään, mutta tässä on teille muistutuksena sinne kylätalolle sitten, että muistatte, mitä on saavutettu, mutta myös muistatte tuon 3 000. Niin, Anni Inkeri ja Onerva ja Tuovo ja Tiina ja... Täällä on nyt tämä Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on myöntänyt vuoden 2018 terveysvalkinnon Ylätären laavuhankkeella kiinnitetylle toimintamallille ryhmätyllistämisen avulla elinvoimaa. Onerva, ota tuo settikin sitten. Häneen linnassa 8 vuodessa. Jaa, tarvitaan tämä. Niin. Liisa. Sitten me otetaan kuule Tiina kanssa edustaa, niin sitten ottakaa kuule kuva. Ai, ihana, meillä on kuva. Katoppa kuule. Kuka te kannet kaipaa? Kato, me otetaan, kun meillä on tämmöistä kuvasta, kun me ollaan Tiinan kanssa saatu, niin joku haluaa ottaa tommosia pedellyskuvia, niin nyt kuule, katoppa Tiina, kun meillä on kummallakin tämmöisiä. Meidät on opetettu sillä lailla siellä, kun oli, niin. Että pitää niinku morsiaimella. Olisiko meillä jollakin jotakin kysyttävää? Kahvihammasta ihan hirvittävästi kolottaa. Ja me ollaan varattu sitä kahvia sillä lailla, että se ei tule loppumaan, mutta riittää. Ja sitten nyt kun mennään sinne kahville, niin elikää sitten karahtuu mihinkään. Sillä oli Tiinalla jotakin, kun ollaan siellä tulee. En tiedä mitä, millä tapahtuu. Se on yllätys itsellekin, koska on myös sitten semmoiset, jotka me ollaan voilla tavallaan asiantuntijoita tässä työllistämisen saralla ja on ihmeellisiä sanoja ja tämmöisiä, niin he on loihtineet jonkun oman näkemyksen siitä, että miten he ymmärtää näitä. Että varmaan tämmöisellä niin kuin huumorilla pöystettynä ja sitten, että ehkä en tiedä löytyykö sieltä innovatiivisia asioita sitten siihen työllistämiseenkin, mutta että tämä on tärkeä asia ja totista totta, mitä täällä tehdään, mutta nyt sitten kevennämme mieleen toisenlaisen ajattelun. Mutta kiitoksia. Kiitos kaikille. Hyvää kesää.